Saas nähdä kuinka tälleen aamulla, että rupeeko ahkerat tytöt olemaan hereillä. Kello on 6.20 aamulla. Ja kyllä täällä kauhea mekkala kuuluu. Ja no mutta! No mutta! Sarihan on herää. Huomenta. Huomenta. Tiedä, onks mä vielä hereillä. Eikö aika hieno? Joo. Mä kuvaappas nyt vähän tätä ihmisiä, mitä täällä on. Nyt mulla on tässä. No niin. Täällä on, katos mun banaanit ja mehukeitto ja täällä on takki. No niin. Tuolla on mun tavara. Ja mä oon niinku yhdessä illassa saanut tämän mun mielestä sen näköiseksi, että täällä asutaan. Kyllä, kyllä. No nyt me mennään aamupalalle, niin pitäis mun nää pitäis sitten ennen ajoa ottaa tietysti tuonne ylöseksi. Niin joo, kerätä ja niin. Perata sängyt. Ja. Joo. No niin. Sillä. Et kyllä se siitä lähti. Aamu käyntiin. Piirteinä hyvin nukkuneena. Kuhanpa sitä mietitään. Mennään katsomaan, mitä Minnalle kuuluu. Että Sarilla oli kaikki hommat ihan pueno täällä. Ei niin, että minä tulen ottamaan kuvaa, että minulla on kiitos. Sinun katsottu. No niin. Sinne. Täällähän... Täällä on Minnakin herännyt jo. Niin, mutta kun... Moi. Moi, Minna. Mä olen ihan varma, että sä et ole hereillä ainakaan. Niin, näin. Eihän täällä ole mitään hätää. Moi vaan. Minna on ihan hereillä kanssa. Lähetäänkö me ajaa? Nyt on hyvä. Oli hyvä nukkua. Ette suottaa puhun. Ei, siinä on hyvä nukku. On. Ihan hiljasta, ei kuule minkään tyyppistä ääntä kuulunut mistä. Sä et edes yöllä kuullut, kun Sari tippui tuohon maahan mätkähti ja piti aikamoisen mekkala. Eikö se päässyt osannut mennä alas? Ei. Tippu vai? Juu. Eli sille kävi kuin mä. Niin. Mä oon ollut koko yön pissihädässä, kun mä en uskaltanut lähteä, mutta nyt mä osaan peruuttaa. No niin. Mutta älä putoa sitten, en, kun peruuttaa. En, mutta on täältä vaikea kyllä tulla alas. Ihan oikeesti. On tuolta vaan... Mutta varovasti. Varovasti. Kato. Ilman... Chica. Siis sä oot käyttänyt ihan oikeeta yöpaitoa. Niin on. Upeeta. No niin. Missähän mun piilolin sitten? Se on hyvä kysymys. Se on hyvä kysymys, että minnekä sä oot laittanut? Mä oon laittanut ne jonne. Mä oon laittanut ne talteen. Mihin mä oon laittanut? Mä otin ne pois tuolta vessassa. No ettipä rauhassa piilolinssi ja me mennään tonne noin siellä kahvetta valmiina. Joo, mulla onkin vähän nälkä. Niin. Sari! Aamuaiselle. Sari! Aamuaiselle.